Mä oon Jessica Barland-Fonessen. Mä oon asiantuntijana täällä CSC:llä ja olen tehnyt tätä avoin tiede- ja tutkimushanketta. Ja me ollaan oltu tekemässä myös tämmöistä oikeuksien hallintaan liittyvät metatiedot selvitystä, josta vähän kerron enemmän kohta. Tervetuloa mukaan kaikki. Kysymyksiä voi laittaa chatin kautta, niin katsotaan niitä sitten lopuksi. Ja sekä kalvot että tämä esitys tulee sitten verkkosivuille myös, että voi seurata myöhemmin ja palata tähän. Tosiaan tässä on taustalla nyt semmoinen selvitystyö, mikä me tehtiin aika isolla asiantuntijaporukalla tuossa viime vuonna. Ja se löytyy tuommoisesta osoitteesta tai verkosta löytyy sitten koko se esitys, niin siihen voi palata. Mutta tosiaan nämä oikeuksien hallintaan liittyvät metatiedot, se kuulostaa hirveän vaikealta ja monimutkaiselta teoreettiselta asialta ja tavallaan se myös on sitä. Toisaalta nämä on todella tärkeitä asioita, koska jos ei nämä asiat ole kunnossa sillä tavalla, että me tiedetään kaikista aineistoista, että miten niitä saa käyttää, kuka saa käyttää, millä ehdoilla, niin se niiden uudelleenkäyttö ja jatkokäyttö ei kerta kaikkiaan onnistu, että sitten ollaan ongelmissa. Ja mitä niin kuin paremmin pystytään tallettamaan näitä tietoja aina siihen aineiston yhteyteen ja kaikkiin luetteloihin, niin sitä paremmin sitten helpompi niitä pystyy käyttämään. Nyt tässä selvityksessäkin niin todettiin, että kaikki nämä järjestelmät, mitä meillä nyt on, tietojärjestelmät ja tietomallit ja metadataformaatit, niin ei kaikki välttämättä nyt vielä edes tue niitä, mikä olisi se tavallaan ideaali tilanne. Mutta palataan siihen. Me niin kuin yritettiin hahmottaa sitä, että mikä olisi semmoinen tavoitetila, jossa olisi hyvä, mihin meidän olisi hyvä pyrkiä meidän eri lähtökohdista. Ensin ihan muutamia käsitteitä me jouduttiin jo siinä työryhmässäkin keskustelemaan ja määrittelemään, että me puhuttiin samasta asiasta, koska tässä oli todella mukana ihmisiä arkistopuolelta, kirjastopuolelta, museosektorilta ja sitten oli tutkimusorganisaatioita ja muita, niin se ei välttämättä sitten ole itsestään selvää edes, että tarkoitetaan asioilla niin kuin samalla sanalla samoja asioita. Ja ensinnäkin sitten tämä metatieto tietenkin. Me määriteltiin se niin yhtä siinä meille, että se on tietoa muusta tiedosta, tietoa, joka kuvaa aineiston sisällön, kontekstin, rakenteen, tiedoston, muodon, provenanssin, eli mistä se on peräisin ja mitä sillä on tapahtunut, siis sen historian ja sitten ne oikeudet, jotka liittyy tähän aineistoon. Eli se tavallinen esimerkki nyt, mitä voi ajatella joku verkossa oleva kirjastoluettelo, niin kaikki se tieto, mitä on siellä, on metatietoa. Mutta sähköisessä maailmassa niin nämä on todella tärkeitä, jotta me tiedetään, että esimerkiksi just, että mitä formaattia on, mistä aineisto kertoo, kuka on tehnyt ja kaikki tämmöinen tieto on löydettävyyden ja käytön kannalta todella tärkeää. Ja myös se meriitin syntymisen takia, niin kun, että tiedetään, että kuka on tehnyt, luonut aineiston esimerkiksi. Sitten käyttörajoitus, joita siis on aineistoissa. Me ei päästä siitä, vaikka tämäkin on niin kun avoimen tieteen ja tutkimuksen hanke, niin aina ei aineistoa voi jakaa avoimesti. Siihen liittyy monia syitä, voi liittyä, ne voi perustua sopimukseen, lakiin, tai ne voi olla ihan, niin kuin tutkimuksessa usein tulee, että ne on ihan tutkimuseettisiä syitä, ja joilla sitten joudutaan rajoittamaan. Sitten me ollaan määritelty erikseen se saatavuus, eli pääsy aineistoon. Se on yksi asia,
Ja sitten lisenssi on toinen asia, eli se niin tavallaan se käyttölupa tai ne käyttöehdot, mihin sitoudutaan, miten sitä voi käyttää. Ja nämä menee aika usein sekaisin. Voi olla siis periaatteessa sellaista aineistoa, johon ei liity esimerkiksi tekijänoikeutta, mutta joka on jostakin muusta, esimerkiksi siitä syystä, että siihen liittyy henkilötietoja tai jotain, niin se ei ole avoimaa, se on rajattu tutkimuskäyttöön. Tai sitten voi olla päinvastaisia tilanteita, ja nämä on hyvä olla siellä metatiedoissa kerrottuna. Ja sitten me määriteltiin myös käyttö. Toiminta, jossa aineistoa käsitellään, esimerkiksi näytetään, kopioidaan, luetaan koneellisesti tai muokataan. Ja näihin voi, niin kuin, näitä voidaan eritellä sitten lisenssissä eri tavoin, minkälaisia oikeuksia ja käyttörajoituksia liittyy johonkin tiettyyn aineistoon. Tosiaan avoimuushan on se, mikä yleensä on helpointa, jos pystyy jakamaan avoimesti ja vähän mahdollisimman pienin rajoituksin aineistojaan, niin se yleensä on helpointa lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Ja myös itselleen, jos tutkijalle esimerkiksi, jos jakaa datansa, niin sitten se tarkoittaa avoimesti pystyy jakamaan, niin se tarkoittaa, että myös itsellä on sitten tulevaisuudessa siihen pääsy ja käyttöoikeudet, jos ei niitä ole turhaan lähtenyt rajaamaan. Semmoinen rajaaminen vaatii aina sitten hallinnointia yleensä, ainakin jos siihen liittyy just näitä pääsy ja jakamiseen liittyviä rajoituksia. Mutta tosiaan, niin, perusteita voi olla erilaisia, ja tässä on nyt näitä, mitä me tunnistettiin tässä. Eli ne voi olla sopimuksiin perustuvia, ne voi olla siis, ja tässä on esimerkiksi se, että jos joku henkilö on luovuttanut tietojaan, niin siinähän on hyvä tehdä se sopimus, ja täytyykin kertoa aina ihmisille, jos he antaa tietoja, että mihin heidän antamia tietoja aiotaan käyttää, ja mitä niille tapahtuu. Mutta nämä voi olla myös kaupallisia tai jotain muita, että riippuen mistä on aineistonsa saanut käyttöön. Sitten henkilötiedot, niistä voi lukea tarkemmin, jos haluaa. On todella paljon hyvää tietoa. Tietoarkiston kotisivuilla on semmoinen aineistohallinnan opas. Eettiset syyt. Sitten voi olla ihan tämmöisiä, mitä löytyy muita, kansallinen turvallisuus. Että nämä tulee tavallaan julkisuuslaista, tai että on keskeneräinen tai muuten oikeuden päätös, oikeustapaus. Sitten voi olla luonnonsuojelullisia perusteita. Ja tekijänoikeus on yksi todella keskeinen ja tärkeä ottaa huomioon ja miettiä. Sitten kulttuuriperinnön suojelu, joka itse asiassa ei ole meillä nyt laissa mitenkään kelpuutettu esimerkiksi perusteeksi rajoittaa niin kuin tiedonjakelua, mutta katsotaan kyllä niin kansainvälisesti, että se on riittävä peruste. Sitten me ollaan myös niin ajateltu sitä, että voi olla myös muita perusteita, joihin ei nyt tässä voi viitata sen enempää. Sitten yleensä niin kuin näistä metatiedoista, niin se olisi todella tärkeää, että ne olisi yhteismitallisia, yhteensopivia, jotta ne olisi selkeitä. Että se käyttäjä, niin kuin, siis ensinnäkin se, joka määrittelee ne tiedot, tietää selkeästi ymmärrettävästi, että mitä se nyt tässä on tekemässä. Sitten se, että se käyttäjä siellä toisessa päässä ymmärtää selvästi, mistä on kyse. Ja silloin on todella hyvä, jos me pystytään tekemään semmoisia tiettyjä tavallaan standardilisenssejä tai laatikoita, mihin niin kuin näitä aineistoja lokeroidaan, että on tiettyjä menettelytapoja, aineja ja käytänteitä, jotka on aina samoja, ettei ne vaihtelisi ihan hirveästi. Ja meillä on kuitenkin tiettyjä standardeja tuolla kansainvälisissä kuvioissakin, joita on tietenkin hyvä, että pyritään olemaan yhteensopivia, koska kun me liikutaan tässä digitaalisessa maailmassa, niin näitä tietoja myös voidaan liikutella, metatietoja voidaan liikutella.
Ja sitten vielä enemmän se itse koneluettavuus, että jos ne on ihan niin kuin koneluettavasti, siis ihan standardinomaisesti kerrottu nämä asiat, niin silloin me voidaan myös tavallaan tietokoneella automaatiolla hallinnoida niitä, esimerkiksi jotain embargo-aikojen laukeamisia tai tekijänoikeuden laukeamisia tai muita sen tyyppisiä asioita, tai jos joku muuten on syytä niin kuin muuttaa jotain ehtoa, joku laki muuttuu tai jotain, niin se, että ettei tarvitse niin kuin manuaalisesti niitä hoidella, niin se helpottaisi kaikkien työtä. Ja sitten myös se, että pyritään aina tähän kestävyyteen ja linkittyvyyteen, mitä hyötyjä siitä sitten saadaankaan. Me muotoiltiin sitten lopuksi muutamia tämmöisiä periaatteita, yhteisiä periaatteita, just tähän niin kuin tavoitetilaan, että mitä asioita on hyvä ajatella. Nämä kaikkein lähinnä siis nämä suuntautuu ehkä semmoisille ihmisille, jotka vastaa tiedonhallinnasta tai suunnittelee tiedonhallinnan järjestelmiä. Tämä on semmoisia ehkä niin kuin tämä ensimmäinen semmoinen strateginen hyvä periaate, mikä aina olisi hyvä olla mielessä. Että avoimuuteen ja kestävään käyttöoikeuksien hallintaan on pyrittävä aineiston koko elinkaaren ajan. Ellei aineiston tai metadatan käyttöä tai saatavuutta ole rajoitettava lain sopimuksen tai eettisen syyn perusteella, sen tulisi olla avointa. Toisin sanoen, niin se tavallaan se lähtökohta olisi se, että aineisto on avointa. Niin se olisi hyvä, jos me päästäisiin semmoiseen ajattelutapaan muutenkin tiedon suhteen. Ja sitten toisekseen, että pyritään käyttämään just tämmöisiä yhteisiä sovittuja standardeja, jotka tosiaan vaihtelee aika paljon riippuen mistä kontekstista tullaan, mutta kyllä niissä on tiettyjä yhteisiä linjoja, joihin palaan kohta. Tästä pointtina just se, että erotaisi ne käyttöä ja saatavuutta koskevat rajoitukset toisistaan, jos tämä on mahdollista. Että oikeasti miettii sen pääsyn aineistoon, access eri asia, että se on tavallaan eri asia kuin se lisenssi. Koska pääsy on sähköisessä maailmassa myös aina semmoinen tekninen asia, jonka voi sitten niin kuin automatisoida, että jos annetaan pääsy, niin se tapahtuu tavallaan automaattisesti, eikä se vaatisi sitten välttämättä enää. Ihan se tekninen niin kuin jakaminen ei vaatisi ihmisen käsityötä. Se olisi hyvä asia. Ja sitten myös tämä, että kuvattaisiin kaikki nämä rajoitukset metatiedoissa ja että ne on sekä ihmisille että koneille ymmärrettävässä muodossa. Että ajatellaan sekä sitä loppukäyttäjää että just sitä, että sen on sitten standardimuodossa kerrottu. Ja tämähän on tosiaan semmoinen asia, mitä ei nyt todellakaan vielä kaikki meidän olemassa olevat tietojärjestelmät millään tavoin tue. Tähän voidaan kyllä pyrkiä niin kuin erilaisilla käytännöillä ja prosesseilla ja käyttöliittymien suunnittelulla tukemaan sitä, että valitaan jotain ennalta annettuja arvoja esimerkiksi kenttiin, niin se heti helpottaa sitä, että niistä tulee sitten semmoiset, ettei ole liikaa vaihtelua niissä arvoissa. Sitten tämä käyttörajoitusten tarkan kohteen tulisi ilmetä yksiselitteisesti ja selvästi. Ja tämä on myös enemmän niin kuin tekninen asia, mitä järjestelmät ei tänään välttämättä tue vielä, mutta mitä on niin kuin hyvä miettiä. Tänään ollaan ehkä siinä tilanteessa, että esimerkiksi meillä nyt avoin tiede ja tutkimus näissä tässä Etsin palvelussa esimerkiksi, kun kuvaillaan aineistoja, niin ne täytyy tavallaan luoda uusi aineisto
jokaiselle, niin kuin, jokaiselle aineistolle, jolla on oma käyttörajoitus ja pääsyrajoitus, että niitä ei voi tota niin eri olla tavallaan siinä mielessä eri versioita, että toinen on anonymisoitu ja toinen on vain tutkimuskäyttöön tai tällä tavalla, mutta näitä tarpeita tulee varmaan sitä enemmän kuin nämä nyt kehittyy nämä meidän järjestelmät ja tietoa alkaa liikkua ja tutkimusdataa kerääntyä. Ja on myös hyvä miettiä sitä, että joskus metatiedoissa voi olla sellaisia asioita, joita ei voi julkisesti näyttää verkossa. Ja tässä on se, että mitä paremmin me pystytään rakentamaan näitä järjestelmiä, niin sen paremmin kuitenkin näitä voidaan edes kertoa aineiston olemassaolosta, että nyt vähän niin kuin uhkana se, että joudutaan tavallaan piilottamaan aineistoja tai metatietoja niin kuin kokonaan sen takia, että siellä saattaa olla jotain, joka ei voi olla esillä julkisesti esimerkiksi. Niin, tämä on sellainen, mitä on hyvä miettiä, kun valitaan, suunnitellaan, kehitellään tietojärjestelmiä, että mitä tarkemmalla tasolla pystytään määrittelemään näitä erityyppisiä rajoituksia, niin se joustavampi systeemi ja suurempaan avoimuuteen päästään. Sitten tämä ehkä yksi myös tärkein, kaikki on tärkeää, mutta tämä on myös mun mielestä tosi tärkeä periaate, että jos aineisto ei ole avoimesti saatavana ja käytettävänä, tulee perusteisiin viitata, mielellään sekä ihmiset että kone luettavalla tavalla. Siis tämä tarkoittaa sitä, että metatiedoissa ja aina pitäisi näkyä ensinnäkin se itse rajoitus ja sitten myös se peruste. Että mihin tämä perustuu? Ja tästä voisi olla hyötyä just sillä tavalla esimerkiksi, että jos me viitataan johonkin tiettyyn lakipykälään, meillä on hirveästi aineistoja, niin jos se lainsäädäntö esimerkiksi muuttuu ja me takautuvasti joudutaan muuttamaan jotain, niin me pystytään hakemaan esimerkiksi kaikki ne aineistot, joiden käyttörajoitus perustuu johonkin tiettyyn lakipykälään. Mutta myös tosiaan sillä tavalla, että ihmiset näkee ja ymmärtää, että mikä on nyt tämä syy, että mä en saa tätä nähdä. Sitten tosiaan nämä tekijänoikeudet, jotka on ihan keskeinen, ja ne nopeasti yleensä tulee esille. Jos semmoisia syntyy ja halutaan sitten kuitenkin lisensoida, niin kannattaa lisensoida ilman muuta. Tästä oli varmaan edellisessä webinaarissa Maria Rebinder kertomassa, ja kannattaa katsoa se myös ja miettiä sitä lisenssin valintaa. Kannattaa henkilökohtaisesti suosittelisin, että ihan julkaisuarkistoonkin, kun laittaa jotain omaa tuotostaan, niin miettii sen, että voiko sen lisensoida Creative Commons-lisenssillä. Ja tosiaan sitten on myös ehkä, mutta tämä liittyy ehkä enemmän kirjasto-, arkisto-, museopuoleen, niin on näitä muita tapoja kertoa tekijänoikeudellisesta tilasta, sen aineiston tekijänoikeudellisesta tilasta, että onko se esimerkiksi orpoteos. Sen tyyppisiä asioita, siihen on tulossa samantyyppisiä standardeja, mitä me ollaan Suomessakin ilmeisesti implementoimassa. Ja tässä on tosiaan myös hyvä, niin samalla tavalla kuin niissä rajoituksen perusteissa, jos se perustuu käyttörajoitus johonkin lakiin, niin tässä olisi hyvä sitten linkittää myös siihen itse lisenssitekstiin aina. Tai jos on joku oma sopimus tai organisaation oma lisenssi, niin senkin voi linkittää siihen, niin että ihmiset pääsee suoraan yhdellä klikkauksella katsomaan. Ja tämä onkin ehkä tämä just se sama asia, että tarjoaa sen koko tiedon niin kuin linkitettynä sieltä. Tässäkin voi miettiä eri ratkaisuja, että miten se oikeasti sitten on pysyvä, että se myös 10 vuoden päästä sitten toimii
tekeekö siihen pysyvän tunnisteen ja hankkii resolvoinnin sille vai miten, vai pitääkö vaan huolta, kun vaihtaa itse verkkopalvelinta, että se linkki sitten siellä metatiedoissa pysyy. Sitten nämä, että oikeuksien haltijat, niin sehän on tietenkin myös hyvä ilmaista yksiselitteisesti. Ne on ehkä semmoisia tietoja, mitä ei aina verkkoon haluta laittaa, mutta no se riippuu tosiaan vähän kontekstista, mutta sehän on aina hyvä. Sitten se on tekijänoikeudenhaltija esimerkiksi, että ihmiset tietää, keneltä kysyä. Sitten näistä aikarajoituksista ja päiväyksistä, ne olisi hyvä antaa ISO-standardin mukaan sillä tavalla, että vuosi, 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 kuukausi, kuukausi, päivä, päivä. Ellei sitten ole omassa metatietoformaatissa jotain muita, mutta niin tämä just sen koneen luettavuuden takia, että voidaan sitten automatisoida erilaisia semmoisia toiminnallisuuksia. No, tässä nyt ollaan muuta semmoisia esimerkkejä, mitä me siinä selvityksessä käytiin läpi, ja tämä on ihan pieno murto-osa niistä olemassa olevasta standardeista, me käytiin läpi. Ja siinä selvitysten liitteessä on sitten esimerkkejä näistä, että miten käyttöoikeuksia käsitellään ja muita oikeuksiin liittyviä metatietoja. Tutkijapuolella niin tämmöinen tavallinen on tämä Restricted Access, mikä näkyy tuolla maailmalla, siis jos on rajoitettu pääsy, sitten Open Access, Embargoed Access ja Closed Access. Ja ne on nämä niin kuin koneluettavat, mitä yleensä on tuolla tietoarkistoissa, semmoisissa ainakin niissä isoimmissa katalogeissa. Meillä Suomessa on sekä Kielipankilla että tietoarkistolla on vähän tarkempi erottelu, ja me päädyttiin siihen, että meidän mielestä se on hyvä. Tätäkin voisi niin kehittää vielä enemmän siihen suuntaan, tai yritetään koko ajan kehittää, että tämä toimisi ihan automaattisesti, ainakin osittain. Mutta tämä ensimmäinen on niin kaikkein tiukin, joka vaatii luvan. Se vaatii jonkun lupaprosessin, ehkä että sä pyydät lupaa, ehkä toimitat tutkimussuunnitelman, ja ehkä siihen tarvitaan eettistä lausuntoa ja niin päin pois. Et se on todella semmoinen niin kuin manuaalinen prosessi. Mutta sitten nämä muut vain tutkimukseen, vain opetukseen, tutkimukseen ja opiskeluun ja vaatii rekisteröitymisiä. Nämä on semmoisia, mitä me teoriassa niin pyritään siihen, että nämä joskus vois toimia automaattisesti, että olisi sillä tavalla toimivia käyttäjähallintajärjestelmiä, että esimerkiksi tutkija pääsee tiettyihin tutkija-aineistoihin suoraan tai affiliaation perusteella pääsee. Sitten on avoin, embargo on siis se, että se on jonkun aikaa suljettu, ja sitten closed access on ainakin tuolla Zenodossa, niin se tarkoittaa maksullinen. Ja tässä just ehkä huomaa sen, että miten nämä menee vähän tavallaan sekaisin nyt tämä pääsy ja nämä lisenssit. Tosiaan tässä on tämmöinen, nämä OpenAIren, mitä yleensä käytetään tuolla maailmalla Euroopassa, tämmöiset arvot. Ja tämä on niin kuin lähinnä esimerkkinä siitä, että miltä ne näyttää koneluettavassa muodossa, niin niillä on tuommoinen URI-osoite, jota sitten voi tietokonetta voi komentaa hallinnoimaan sitä myös. Mutta se ei tosiaan niin kuin riitä suoraan meille. Ja tässä on niin kuin vähän esimerkkejä noista right statementeista, niitä voi tutkia tuolla verkossa, mutta tosiaan ne on ehkä lähinnä kirjasto-, arkisto-, museoammattilaisille. Creative Commonsista, niin tosiaan niin, niitä suositellaan Suomessa käytettäväksi. Ja tässä on nyt vähän esimerkkinä vaan tästä oikealla sitä, että miltä se niin koneluettavuus, mitä se tarkoittaa.
Ja Creative Commons-lisenssit on siitä hyviä, että ne on oikeasti on koneluettavia, että esimerkiksi Google ymmärtää niitä ja pystyy rajoittamaan hakua esimerkiksi niiden mukaan. Sitten siellä Creative Commons on sekä siis kansainvälinen org-sivusto, että sitten toi FI-sivusto, niin sieltä löytyy ja löytyy just tuommoista prosessikaaviota, miten voi valita lisenssiä, lisenssivalitsimia. Ne on todella helppokäyttöisiä ja hyvä käyttää niitä aina, jos tuntuu, että tähän saattaisi liittyä nyt tekijänoikeutta, mitä olen tehnyt. Niin semmoinen Creative Commonsin lisääminen olisi hyvä. Se nyt, mikä ehkä on se käytännön ongelma, paitsi se, että meillä tänään niin metatiedot on aika kirjavia ja hirveän usein puutteellisia tämän asian suhteen, mikä todella rajoittaa ja vaikeuttaa aineistojen käyttämistä, levittämistä. Ja toinen on se, että meillä on myös hirveästi aineistoja, joissa tämä ei ole edes sovittu, että nämä on oikeasti epäselviä just sen takia, että niitä ei ole edes mietitty tai ei ole kirjoitettu muistiin tai ei ole sovittu, ei ole tehty sopimuksia. Eli tämä on nyt ihan se ensimmäinen asia aina, että on hyvä miettiä ja käydä läpi just kaikki nämä perusteet, mitä voi olla, jos ei löydä mitään perusteita, miksi aineiston käyttöä pitäisi rajoittaa jollain tavalla, niin se on loistavaa, jos pystyy tuottamaan sellaisia versioita aineistoista, joita ei tarvitse rajoittaa. Hienoa. Se helpottaa niiden käsittelyä ja jakamista todella paljon. Ja se myös auttaa sitten just siinä viittaamisessa ja saa antaa tutkijallekin näkyvyyttä ihan oikeasti, että se aineistonkin julkaiseminen antaa itse artikkelille usein kuulemma viittauksia lisää. Mutta tosiaan niin tässä ehkä nyt sitten tutkimusorganisaatioilla, kirjastoilla, tietoarkistoilla, kaikilla on tärkeä tehtävä tukea tätä. Tutkijoiden pitää ymmärtää pyytää apua ja tukea. Ja organisaatioiden pitää sitten myös antaa sitä ja sitten yhdessä, tässä on paljon vielä yhdessä mietittävää varmasti ja selvitettävää ja sovittavaa, mutta mitä paremmin me pystytään kirjaamaan alas niitä tavallaan yhteisiä periaatteita, että meillä toimitaan näin, niin sen enemmän se sitten helpottaa ja selkeyttää sitä tilannetta. Ja sitten jos me saadaan yhdenmukaisempia niin kuin käytäntöjä ja sopimuksia, niin se pitkän päälle kyllä auttaa ihan varmasti. Mutta todella, todella hyvä, jos sitä pystyy ihan tutkimuksen alkuvaiheessa jo miettimään. Tässä nyt on muutamia linkkejä vielä kerran. Toi oikeuksien hallintaan liittyvät metatiedot, selvitys löytyy tuolta Doriasta. Sitten avoimen tieteen käsikirjassa on kirja on ja sitten toi kansallinen digitaalinen kirjasto, sielläkin on tietoa aika paljon metatiedoista ja aineistojen säilyttämisestä. Ja niin päin pois. Mutta onko meille tullut kysymyksiä? Ei Ei meillä ole tällä kyllä. Nämä kaikki hetkellä. on ihan selvä. Sen parempi. Joo, nämä on tosiaan aika iso ja kompleksinen kysymys ja asia, mutta hiljaa hyvä tulee, näin uskon. Ja pyritään just niin siihen, että mahdollistettaisiin niitä yhdenmukaisia käytäntöjä. Ja se kirjaaminen tosiaan, että sitäkin voi miettiä omassa organisaatiossa, jos ei ole kenttiä näille kaikille asioille, että mihin niitä laittaa, että laittaako asiasanoihin vai johonkin kuvauskenttään vai johonkin, mutta jos niin kauan kuin ne, jos ne laittaa ihan niin kuin yhtä samaa, niin kuin stringinä esimerkiksi joku Creative Commons-lisenssin tunniste, niin sen voi aina kuitenkin hakea jälkikäteen. Ja jos sitten muutetaan ja migroidaan parempaan järjestelmään, niin se voi sitten ehkä saada omaan oikeaan kenttäänsä koneluettavaksi. Että joo. Oli kysymys, että olisiko hyviä malleja tutkimuslupien kysymiseen esim. Kyselyissä?
jos halutaan jakaa dataa? Näitä lähtisin kyllä kysymään tietoarkistosta. Mä en tota niin, valitettavasti en ole asiantuntija siinä, että miten niin kuin tiedojen luovuttajilta niitä lupia kysyttäisiin, mutta sehän olisi ihan loistavan hyvä, jos nekin saataisiin niin kuin jo yhteen samaan formaattiin, mutta mä melkein luulisin, että tietoarkistolla on jo jotain niin kuin ehdotuksia formaateiksi, että miten tämä menee ja mitä enemmän näitäkin saataisiin koneluottavasti ja hyvin hallinnoitavaksi, niin sehän olisi hyvä. Sä ajattelee, niin tulevaisuudessa on kuitenkin se koko my dataskene ja se niin kuin ajatus siitä, että ihmisten pitäisi päästä sit myös takaisin siihen omaan dataansa ja sillä tavalla, että hallinnoimaan niitä lupia, niin kyllä se on tulevaisuudessa varmaan tärkeä aspekti. Tarvitaan ehdotuksia ja sen kyllä huomaa yleensäkin nyt, että tämä on semmoinen kenttä, missä tapahtuu ihan hirveästi, eikä vain Suomessa, vaan koko joka puolella maailmaa, joka alalla, ja näitä mietitään hirveän monessa paikassa. Ja tässä on tavallaan tuntuu, että on pieni riski, että keksitään pyörää nyt uudestaan ja päädytään turhaan eri tapoihin tehdä näitä asioita. Että siinä mielessä, että jos joku on keksinyt jonkun hyvän tavan, niin sitten kannattaisi nyt kertoa jo mahdollisimman monelle ja laajasti, että muutkin voisi sitten tehdä samalla tavalla, niin helpottaisi. Ja se on nyt tässä ehkä ajatuksenakin näissä hyvissä käytännöissä, että osoitetaan nyt se suunta ja sitten yhdessä yritetään eteenpäin.